Takana. Mä pääsin tulee sieltä teleportista. Mä edelleen teleportista. Ome rupes kuulottaa mua. Niitten oven siellä smoken sisällä. Kun mä laittaa siellä juoksin karkkuun ja ammuin sen. Kolme tappaa. Sen jälkeen kun mä olin täysin hämmentänyt itselleen, mitä vittua tapahtuu. Bombay out. Häiritseks mun pommi sua vähän? Stomaa kans. Mä yritin heittää se siihen kulmaan, jos se olis siellä vasemmalla. One enemy remaining. Karvu sun. Mitä tää tekee? Voi vittu! Mitä tekee? Se ampui sut, ei haittaa. Tulee sit ylhäältä. Enemy B. Aa, onks toi semmonen niinku, et sä... Mene Ruusu, mene, sä voit leidaa sen Ruusu. Sä puoleen. Last round in the half. Teleporttaa. Joo, se teleporttaa, se on meni. Te on sit ultit. Mulla ei oo enää. Mulla on. Mä käytin sen, mä en tiedä mitä tapahtuu. Mä menin sen taas, missä ampusus. Joo. The hunt begins! Ei, se ei ehtinyt ampua sitä. Saatana. Get out of my way. Silläkin on ulti. Suojaa Ruusu kekoon. Mä suojaan! Hyvä. Vielä kuollu sun 6 tappua. Switching sides. Ai ai. Match point. No clue what I'm doing. Pa-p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 a. Jeka! Meister. On hyvä. Jeu. Hei, nyt tulee täältä midist. The hunt begins. Voi persepylly. Vittu mä ammuin sen 92 ja niin se on vitu ultilla. Spike planted. Mellon. Oh.
Cheers, mate. Cheers, mate. Mellon, mellon. Meloni on hyvä! Haluatteko te nähdä mun melonit? Ei, kiitos. Oh, ei, mä en osannutkaan käydä. Se meni oikein se. Oi vittu! Here. I need help. Kaksi on tuolla, mihin sopingit. Ei vittu. No. Siko ei voida pitää tuota tuhnua ylhäällä, kun jos... Taken out! Se näki. Nice. Hawk out! One enemy remaining. Saat myöhäs. Saadaan sen lataa rauhas. Jaa, paljastit. Vittu mä en pirsi pylly! 105 miinus siihen. Oisit mennyt nopeasti vaikka sinne Sky edessä. Joo. Mulla olisit päässyt vielä 2v1. Sitten tälleen 2v1. Clutch! Oshii! Ti morti! Voi vittu! Ne voitti kolme hyökkäyksessä. Joo, ja mun ult... Okei, se ulti ei kyllä oikeesti mitään väliä, kun mä osannut käyttää sitä. Se vietiin kuitenkin. Ah, varmaan tuolki on tiimi. Ah, mihin jäi jumi, mitä vittuu? Aha. Attackers win. Vittu.